Roustataan seuraajan kellokokoelma Part 2. Tämä kokoelma kuuluu 40-vuotiaalle insinöörille, ja sen näköinen tämä kokoelmakin on. Tämä on semmonen perus statussymboli ilman sisältöä, eli semmonen kello, jonka kaikki vaan hankkii, sit kun tulee vähän rahaa, vaan koska se on tosi suosittu, että tosi ei ole mitään alkuperäisyyttä. Toki se on hankittu semmosena, että sillä on kultaa, eli halutaan vähän näyttää, että olisi vähän enemmän rahaa. Mutta todellisuudessa ne, ketkä ostaa tämmöisen kellon, missä on kultaa ja terästä, niin ainoa syy, miksi ne ostaa sen, on se, koska niillä ei ole varaa siihen, joka on täysin kultainen. Ja se käy myös tosi hyvin ilmi tässä Daytonassa, koska tämä Daytona on periaatteessa halvin moderni Daytona, koska teräs Daytonat maksaa enemmän ja täyskullat sitten taas vielä enemmän. Eli two-tone Daytona on halvin moderni Daytona, jonka voit saada. Sitten mä en tiedä kuinka paljon tästä Breitlingistä tarvitsee kertoa, mutta kommentoi alle, jos en tiedä mikä Breitling kellomerkkinä on. Tässä on sitten halvin Omega, jonka voit ostaa tai ainakin sieltä päästä. Luultavasti oli vaan pakko saada yksi pukukello kokoelmaan mukaan. Kommentoi alle, osuuko roustaus kohdalleen ja laita mulle yksityisviestinä sun kellokokoelma, jos haluat, että roustaan sen seuraavaksi.